Kokeillaan uudestaan sitä samaa aikaa. Joo, moi. Moi. Vähän nyt. Moi. Moi. Se kuulostaa ihan vitun tyhmältä. Moikka moikka. Moi. Tervetuloa meidän uuden videon pariin. Edellisestä onkin vierähtänyt tovi. Tässä ollaan lepäilty ja kipeilty ja stressattu ja kaikenlaista. Treenit on jäänyt vähän vähiin ja ei ole ollut aikaa kuvata. Ja mun konekin hajosi ja tekosyitä löytyy. Niin. Mut hei, tässä me nyt ollaan ja tänään puhutaan tosi tärkeästä aiheesta. Videon otsikkohan on klikkiotsikko ja todella räväkkä sellainen. Ja me tiedetään, että todella moni tulee tänne siinä toivossa, että meillä on joku salaisuus siihen, miten päästään 2 viikossa kesäkuntoon. Eiks meillä ollutkaan? Ja nyt me kerrotaan teille meidän omia ajatuksia yleisestikin niinku siitä, mitä on terveellinen elämäntapa. Miten unohdettaisiin ne 2 viikon pussikeittokuurit sun muut ja lähettäisiin ajatuksella, että halutaan ylipäätänsä muuttaa sit omaa elämäntapaa, koska silloin se kestää vähän pidemmän päälle se tuloskin, kun että laihdutaan niinku puntarin mukaan se vaikka 5 kiloa ja sitten palataan takaisin siihen vanhaan ruokavalioon ja sitten huomataankin, että kohta on plus 10 kiloa. Mut tosiaan nettihän on nykyään pullollaan, vaikka ei mitä valmennuksia on oikeesti, en edes tiedä miten paljon, varmaan satoja eri firmoja, jotka tarjoaa niinku tommosia palveluja. Ihmiset ostaa netistä jonkun ohjelman, yleensä noita 8 viikon superdiettejä tai mitä näitä nyt on. Useimmitenhan nämä 8 viikon dietit on luultavasti semmosia, että niissä on oikeesti tosi tiukka ruokavalio, paljon treeniä. Sun pitää gramman tarkasti noudattaa sitä tiukkaa ruokavaliota, sut kielletään kaikki hauskaa ja kiva ja se on semmoista orjallista toimintaa, eikä se opeta sulle oikeesti yhtään mitään. Ei semmoista perusterveellistä elämäntapaa. Niin, mutta toisaalta sitten taas, että tarvitseeko, kun ajatellaan, että ruoka on tosi iso osa meidän elämää ja siis ihan päivittäistä elämää, sä et voi kieltäytyä niinku ruoasta kokonaan. Hän voithan se, mutta se ei ole kovin niinku pitkäkestoista kylläkään. Mutta enemmänkin, että minkä takia siitä ruoasta tehdään niin sellainen iso mörkö ja sellainen, mitä rajoitetaan koko ajan, kun sitä voitaisiin lähteä toimimaan vähän eri tavalla ja tehdä siitä oikeasti elämäntapa. Että sä tekisit niitä hyviä valintoja ja sitten niitä hyviä valintoja on tarpeeksi, niin sitten ne huonot valinnat niinku vähentyy siitä aikanaan pois. Näin se pitäisi. Toi kuulostaa niin helpolta. Miksi se on silti niin vaikeeta? Mun mielestä noita 8 viikon diettejäkin pahempaa on se, että netti myös pullollaan semmosia ohjeita, että syödään oikeesti pelkkää porkkanaa vaikka 2 viikkoa. Tai näkkileipädiettejä, mitä näitä on? Lentoemäntädietti, kaalikeitto. Älä ala luettele, muuten ihmiset ottaa sitä vinkkiä. Diettejä, joissa oikeesti nähdään nälkää. Ja ihmiset kuvittelee, että jos mä syön tosi vähän, niin mä laihdun. Periaatteessa toimiihan se niin, mutta meidän kroppa on sen verran fiksu, että pidemmän päälle se tajuaa, että hitto, tässä on joku hätätila ja sitten kaikki tulee takaisin. Niin. Ja sitä ennen kroppa menee säästöliekille, jolloin se alkaa pitää viimeisistäkin varastoista kiinni. Ja vaikka siinä alussa laihtuisikin, niin sitten jossain vaiheessa se stoppaa ja sen jälkeen sun kroppa menee ihan sekaisin ja hajalle ja sitten on melkein menetetty. Ne ei ole kaiken pystyy yleensä korjaamaan, mutta eli ei ole ikinä menetetty. Aina pystyy aineenvaihdunnan korjaamaan ja tälleen, mutta siihen vaan tarvitaan oikeasti kärsivällisyyttä. Sen takia olisi hyvä alun perinkin lähteä toteuttamaan sitä rauhallisesti ja järjellä, eikä mitään kurinalaista. Mä tiedän itse omasta kokemuksesta, että se olisi niin ihana päästä siitä plus 20 kilosta hetkessä eroa, mutta faktahan on se, että vaikka olisi ylipainoa, on se sitten 5 kiloa tai 2 kiloa tai 20 kiloa, niin sä et oo sitä yhdessä yössä sitä ylipainoa saanut, niin et sä sitä yhdessä yössäkään saa pois. Toi on hyvä. Todella hyvä. Kuunnelkaa Jonna tiedät kaikista kaiken. Mä oon saanut semmosen käsityksen noista nettivalmennuksista, että aika moni niistä toimii sillä periaatteella, että sä noudatat sitä ohjelmaa vaikka 8 viikkoa ja sen jälkeen sun on vähän pakko ostaa se semmonen jatkopaketti, koska sä et muuten tiedä miten sä jatkat sitä sun elämää, kun eihän kukaan ole kertonut sulle, miten se sun pitäisi syödä, ja koska sä et voi jatkaa periaatteessa siellä samallakaan, ainakaan loputtomiin. Siitä yritetään tehdä sut riippuvaiseksi siitä, että sun pitää aina ostaa vaan uusi ohjelma ja uusi ohjelma ja uusi ohjelma. Ja siinä on myös sekin, että ihmiset kaipaa sitä. Tietysti siis kaikista varmasti näissä nettivalmennuksissa on just se, että saadaan tukea. Mitä itse on erittäin hyvä sanomaan silleen, että mä justiinsa aloitan valmentajan kanssa, niin kyllähän mä teen sen takia, että mä saan ammattitukea.
että ihmiset kaipaa sitä tukea sun muuta ja kyllä niinku varmasti niinku nettivalmennuksista sitä saa, mutta osa ihmisistä voi jäädä ehkä vähän niihin siihen niinku koukkuukin ja mä tiedän itse ainakin omasta kokemuksestani parikin niinku tapausta, jotka sitten loppupeleissä ne aina ostaa sen nettivalmennuksen, mutta ne ei koskaan saa sillä tuloksia aikaan, koska ne turhautuu siihen jo ennen niinku koko hommaan edes se 8 viikkoa loppu. En uskoisi, että se on niiden ihmisten tahdonvoimasta tai mistään kiinni, vaan enemmänkin ehkä sitä asiaa on lähdetty vähän väärästä päästä korjaamaan. Että sielläkin on varmasti erilaisia syitä, minkä takia ne ylipainokilot on hankittu. Ja ne ei korjaannut sillä, että sulle annetaan paperilappu, jossa lukee, että syöt tän ja tän verran. Toivottavasti tämä video on tässä vaiheessa herättänyt jotain ajatuksia siitä, että ei ole ehkä olemassakaan semmoista oikotietä onneen. Ja seuraavaksi me varmaan sitten vähän käydäänkin läpi sitä, miten tämä homma kannattaisi oikeasti toteuttaa. Ihmiset on kautta aikojen ollut semmoisia kaikki heti mulle nyt tyyppejä. Itsekin lukeudun heihin, mutta semmoisessa sopivissa määrin. Ihmiset on tosi mukavuuden halusia ja haluttaisiin yleensä, että se ongelma ratkaistaisiin todella nopeasti ja tehokkaasti ja sitten päästäisiin takaisin siihen mukavaan vanhaan elämään. Mutta se on fakta, että jos sä olet lihonnut vaikka sen 20 kiloa, niin sä olet jollain sen lihonnut. Ja siihen on erilaisia syitä. Sun voi olla, elämäntilanne on voinut olla sellainen, sun ruokavalio, sä oot liikkunut liian vähän, tai siis on niin monia, se on niin monesta muuttujasta kiinni, niin sitten ei siihen auta, että sä muutat vain ainoastaan sen ruokavalion, ellei se ruokavalio ole ollut ainut syy, minkä takia sä olet lihonnut. Ja ihmiset tosiaan unohtaa sen ja sitten ne ajattelee, että ne haluaa saada sen nopean ratkaisun siihen. Se on 8 viikkoa, lähtee se 10 kiloa ja sit mä taas pääsen jatkaa mun elämää. Sitten saa takas 10 kiloa niin, tuplana vielä. Niin, vaikka faktahan on se, että sun on tehtävä niitä ihan lopullisia elämäntapamuutoksia, että sä pääset niistä kiloista eroon ja sä niin kun pystyt jatkamaan elämää ilman niitä kiloja. Että se kerää niitä taas takaisin ja se joudut taas laihuttaa ne ja taas uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Tää on sitä, että ihmiset ei ajattele sen ihan loppuun asti, että ei niin. Se on vaan se hetki siinä. Niin. No mitä sitten sen sijasta, että ei ilmoittaudukaan ensimmäiselle nettivalmennukselle, mikä löytyy, tai kato Googlesta, että miten kesäkunto on 2 viikossa, koska siis tietoa löytyy netin täydeltä ilman, että sun tarvitsee maksaakaan mitään. Siis sitä kyllä löytyy. Ei ole kiinni siitä, että ei tietoa olisi ihmisillä. Enemmänkin se toteutus on sitten eri asia. Siis mähän lähden itse aina liikkeelle siitä, niin kuin munkin asiakkaiden kanssa, että ne pitää ruokapääväkirjaa. Koska moni tajuu vasta siinä vaiheessa, kun ne sitä muutaman päivän ajalta kirjoittaa tai ensimmäisen päivän aikana jo, että miten niinku huonosti ne todellisuudessa syö. Et vaikkei niinku periaatteessa söisi välttämättä mitään roskaruokaa tai muuta niin useinkaan, niin silti siellä on selkeästi aina semmoista, että ruokailu on epäsäännöllistä, syödään liian vähän tai liian paljon. Ihan tommosia niinku simppeleitä asioita, mutta ei sitä välttämättä tiedosta, niin, ennen kuin sen oikeasti niin konkreettisesti näkee. Niin siitä on mun mielestä tosi hyvä lähteä liikkeelle ja sitä voi kuka vaan toteuttaa niin kuin yksin siellä kotonakin. Sitten kun sulla on se ruokapäiväkirja parilta päivältä vaikka katsottuna ja sä näet justiinsa, että minkälainen sun ruokavalio sitten on, niin sä voit tsekata esimerkiksi, että syöt sä tarpeeksi säännöllisesti tosiaan, että sen 2-4 tunnin välein, juot sä tarpeeksi vettä, ainakin se, mikäköhän se minimi on, jotain 1,5 litraa, mitä pitäisi ainakin juoda, ja jos vielä niin urheilet ja liikut, niin kyllä sun ainakin 3-4 litraa pitäisi juoda vettä päivässä. Eikä niitä tarvitse kerralla kulauttaa kitusia, vaan niin kuin koko päivän kuluessa. Toinen tärkeä on myös siis, että aterioita tulisi 5-6 jopa päivässä. Että mieluummin syödään niinku pienempiä annoksia useammin kuin se, että 2 tai 3 kertaa päivässä semmosia jätti ahmimiskohtauksia. Ja sitten voi tsekata sitä, että esimerkiksi ateriakoko, että miten sä koostat sun ateriat. Et tosi hyvä, vaikka niin kun hirveän monet vähättelee sitä, että joku lautasmalli sun muut, että ne on ihan täyttä ties mitä. Mutta siis oikeasti siitä kannattaisi lähteä lautasmalliin mukaan syöminen. Siinä tulee tarpeeksi kasviksia, tulee proteiinia tarpeeksi, vähän hiilariikia ja rasvoja. Niin siis sitä mä ainakin kannattaisin lautasmallin mukaan. Kyllä. Se on sitä perusterveellisyyttä parhaimmillaan. Ja tosi monet tekee sitä, että ne ei syö ekaksi, ne ei syö mitään aamupalaa, ne juo vaan kahvia ja sitten seuraavaksi niillä on lounas. Kiljuva nälkä. Mutta silloinkin ne syö vasta jonkun salaatin. Ajatellen, että tällä se paino lähtee, syödään salaattia. Ja
sitten seuraavaksi, kun päästään töistä mennään himaan ja tyhjennetään koko jääkaappi, kun oli niin nälkä. Ja muistakaa oikeesti herkutkin, että siis kyllä ne kuuluu elämään. Vaikka ei ihminen kyllä nyt esimerkiksi jotain suklaata tarvitse, mutta sit se tekee hyvää mielellekin, että välillä voi syödä vaikka suklaapatukan. Ja lisäksi, ettei koe niin hirveätä morkkista siitä, että no mä söin nyt suklaapatukan. Jos sä niinku... Nyt mä lähden lenkille. Niin nyt mä lähden tunti lenkille, ainakin. että ainakin tunti, että nyt mä kulutan sen, kun hirveästi näkyy näitä, että 500 kilokaloria, sä nyt söit 500 kilokaloria, se tarkoittaa, että sä juokset tunnin. Sitten ollaan ehkä tehty vähän liian silleen vaikeeta ja monimutkaista tosta hommasta, että justiinsa tosi nähdään vähän niin mustavalkoisesti kaikki asiat, että se on joko tai, vaikka oikeesti se on... Sä voit saada kaiken. Niin. Sitten pitäisi muistaa myös liikunta ja varsinkin hyötyliikunta. Jos työmatka on mahdollista mennä vaikka kävellen tai pyörällä, niin se on tosi hyvää liikuntaa. Rappuset kävellään ylös niin. Eikä mennä hissillä. Ihan perusjuttuja. Niin, just tällaista. Ja noin pienillä jutuilla, niin sen sais päivässä vaikka sen 10 000 askelta. Joka niinku periaatteessa, eikö se pidä jo niinku peruskuntoa yllä? Kaikkein tärkein pointti tässä koko hommassa, koko elämässä on se, että ei stressata turhia. Ei kannata suorittaa elämää ylipäätänsä, joten ei kannata suorittaa myöskään sitä dieettiä. Että ajatellaan, että justiinsa, että se on se 8 viikkoa ja sä suoritat sen vaan pois alta. Sitten huomataan, että sun mieli ei ole ollut yhtään siinä mukana. Sä oot vaan suorittanut. Ja sit siinä on se ongelma, koska loppupeleissä sulle ei ole niinku muuttunut ajatusmaailma ollenkaan. Yksi mitä tosi monet myös tekee, ne kyttää vaakaa tosi paljon. Ja se vaaka määrittelee niin kuin melkeinpä ihmisarvon, että kun sä painat nyt jonkun verran, niin sit sä et voi olla tyytyväinen ittees. Vaikka kun sä katsoisit vaikka itseäsi peilistä ja olisit ollut vaikka nyt aloittanut justiinsa vaikka liikkumaan vähän enemmän ja vähän vähentänyt vaikka herkuttelua tai jotain ja sä näkisit peilissä niin kuin muutoksia ja olisit vähän niin kuin tyytyväinen ittees. Sitten sä meet vaalle ja sä katsot, että ei hitto, että mä en ole laihtunut yhtään. Et nyt pitää vaan kiristää vaihetta lisää, en mä voi olla tyytyväinen itse. Siis vaaka on tosi hyvä niinku suuntaa antava, mutta ei sitä kannata niinku orjallisesti seurata. Yhteenveto on se, että minä haluan nyt tehdä elämäntapamuutoksen. Mitä mun pitää tehdä? Ihan aluksi pohditaan sitä, pohdi itse sitä. Miksi sä haluat niinku muuttaa sun elämääsi? Mikä siinä on pielessä? Mikä se on se todellinen syy? Sit sä pidät ruokapäiväkirjaa. Joo. Ja sitten, kun sä teet ruokapäiväkirjaa, tsekkaat, että onko siellä tosiaan tarpeeksi vettä, säännölliset ruokavälit ja kunnollisia aterioita, et syö liian vähän. Ja sitten myös se, että onko lautasmallin mukaan, tuleeko tarpeeksi vihanneksia ja kaikkea muuta tarvittavaa. Sitten päästään liikuntaa. Voisit sä lisätä jotenkin sun hyötyliikuntaa. Ja sitten myös, että tuleeko sulla myös sitä muuta liikuntaa, vaikka sitä salia, sun muuta. Ja myöskin se, että onko se järkeistetty, ettei siellä ole mitään, että 3 tunnin treenejä tai että just se 5 hiittiä viikossa plus kaikki muu. Ja näin. Näillä pääsee aika pitkälle jo. Siinä oli semmoinen aika kaiken, ei ollut kaiken kattava. Lyhyt tiivistelmä, semmoinen yleistys niin kuin siitä, miten tämmöistä terveellistä elämäntapaa voi tavoitella ja miten sitä kannattaa tavoitella. Ja sitä kuuluu saa kesäkuntoa. Kesäkuntohan on oikeasti state of mind. Se on täällä. Sillä ei ole mitään tarkkaa semmoista fyysistä määritelmää, että se on toi Kate Mostoista tai jotain. Et niinku, ei. Ja oikeesti elämä on liian lyhyt siihen, että koko ajan murehditaan. Tärkeintä on vaan se, että sulla on oikeesti, sä oot sinut itses kanssa ja sulla on hyvä olo. Kannattaa tehdä niitä elämäntapaan, niitä muutoksia, jotka... Pieniä muutoksia, jotka veis kohti sut sitä terveempää elämää. Mut jos teillä heräs mitään ajatuksia tai kysyttävää tai muuta, niin pistäkää kommenttia tai viestiä Snapissa, IG:ssä. Nyt meillä on muuten ilo-uutisia teille ja kaikille PT Vatasen faneille. Koska Jonnahan siis aloittaa virallisesti nytten kesäkuun alussa eka päivä Vatasen valmennuksessa. Ja tosiaan
Mikähän päivä se nyt oli, kun me mennään kuvaamaan ekaa treeniä? Parin viikon päästä. Jonnalaisilla on treeni Vatasenkaa ja mä sitten menen sinne paikan päälle kuvaamaan tätä valmennustapahtumaa. Siellä on sitten varmaan aika tiukkaa vääntöä raudan parissa. Katsotaan varmaan jalkapallipäivää, en uskalla pitää. Mut siitä laitetaan sitten videotubeen. Vähän semmoista erilaista matskua. Ei oo varmaan mitään semmoista pyllyä, vitkutus, pumppausta. Et varmaan ihan mielenkiintoista. Sain justiinsa noi uudet ruokavalio- ja treeniohjeet ja niillä lähtää sitten. Ja mä aion muutenkin nyt tässä, mulla on siis vuosivalmennus, niin aion tässä vuoden aikana varmasti tehdä videoita siitä, että minkälaisia ajatuksia myös syntyy. Ja ehkä vähän avaa myös mun taustaa, että minkä takia mä päädyin personal trainerin valmennukseen taas uudestaan ja näin. Ja minkä takia Vatasen valmennukseen. Mutta kiitos kun katsoitte taas meidän mahtavan videon. Ja toivottavasti ette nyt pettynyt, kun meillä ei ollut teillä mitään ihmekeinoa, millä päästä siihen kesäkuntoon 2 viikossa. Mutta toivottavasti oikeasti saitte tästä jotain irtikin ja olette ehkä vähän fiksumpia noiden tulevaisuuden valintojen kanssa. Niin. Ja nauttikaa oikeesti nyt tästä kesästä. Ja elämästä. Ja elämästä. Nauttikaa kaikesta. Suomen kesä varsinkin on niin lyhyt, että kannattaa ottaa kaikki irti siitä, mitä vaan saa. Kyllä, just näin. Seuraava video. Heippa!